Morjesta! Me ollaan laitepuolen työntekijöitä ja tänään arvostellaan laitteita ajamisen näkökulmasta. Let's go. Okei, siellä on ekana Lapaloma. Lapisson, eli Lapaloma. Lapis yllättävän hyvä. Mä laittaisin jopa ehkä 5. Okei. Sitten mun vuoro. Junker. Aika hyvä. Laitetaan se tonne 4. Mä olisin laittanut vähän alemmas. Ai että peräkontori, tää on ehdoton 2. Mä oon samaa mieltä, kyllä. Ai että Joo, sieltä. tästä ei tarvitse tapella. Laitetaan se Puustaro sinne. ehdoton 1. Siitä ei voi keskustella muuta. Ai että taifuu. Mihin me se laitetaan? Pistetään se tonne 3. Kolmonen, Me joo. nyt täytettiin nää Nyt on kärkisijat vaan heti. huonot jäljellä. Joyride. Mä laittaisin ehkä 9. Laitetaan se sinne. Joo. Pegasus. Ai. Tääkin on niin Se hyvä. on Laitetaan se 6. suoraan tonne. Joo. Tää olisi kyllä pitänyt olla paljon ylempänä. No, laitas 7 multa. Laitetaan 7. Quai River. Joo, saa Oisko laittaa. se? Laita vaan sinne. Laitetaan tonne 10. Ja sit Pit Special jäi tohon 8. Joo. Tääkin olisi ehkä saanut olla vähän ylempänä, mutta Joo, no ihan ok. Ainakin tuo top 3 on hyvä. top 3 on ainakin ihan oikein.